Moi. Vaikka on perjantai, eli istuntopäivä, talo on tyhjillään, sillä nuorten parlamentti on tänään koolla, tosin etänä. Sota on aina kauheata ja hirveätä, mutta on pakko sanoa, että Putinin Venäjän hyökkäys, rikollinen ja raukkamainen hyökkäys Ukrainaan, se on ollut jopa barbaarisempi kuin mitä olisi voinut edes kuvitella. Ajattelkaa esimerkiksi siviilien kärsimystä Mariupolissa. Ei olekaan ihme, että Suomessa NATO-keskustelussa ei enää niinkään ole kyse siitä, hakisimmeko Naton jäsenyyttä vai emme, vaan yhä enemmän keskustellaan jo siitä, minkälaisen prosessin ja minkälaisen aikataulun pohjalta Suomi hakisi Naton jäsenyyttä. Tällä tarkoitan sitä, että kansalaisten enemmistö näyttää olevan jäsenyyden kannalla. Itse uskon, että tässä eduskuntatalossa hyvin selvä enemmistö on jäsenyyden kannalla. Ja uskon myös, että johtavat poliitikot, enemmistö heistäkin, on jäsenyyden kannalla. Nythän on sovittu sellainen prosessi, että hallitus antaa selonteon ja eduskunta sitä käsittelee, ja sen jälkeen sitten muodollinen päätös, jossa aloiteoikeus on presidentillä ja valtioneuvostolla ja päätösvalta viime kädessä eduskunnassa. Tätä prosessia on moitittu ja kokoomuskin on sitä mieltä, että alustavat aikataulut ovat liian hitaita. Mieluummin jo huhtikuun alkupäivinä annettaisiin eduskunnalle selonteko kuin loppupuolella. Mutta kun tätä aikataulua on moitittu, niin pitää toisaalta sanoa, että aikaa vaaditaan siihen, että eri poliitikot ja puolueet vielä harkitsevat lopullista kantaansa, ja sitä tarvitaan siihen, että meidän valtiojohtomme ja loistavat diplomaattimme eri pääkaupungeissa, NATO-maiden pääkaupungeissa, pyrkivät pohjustamaan tätä Suomen tulevaa, todennäköisesti tulevaa jäsenyyshakemusta. Nyt pitää nähdä, että asia ei ole sen jälkeenkään ongelmaton. Kuten presidentti käytti ilmaisua, Venäjä tulee kohdistamaan monenlaista ilkeyttä Suomeen, mikäli olemme NATOon menossa, koska Suomen NATO-jäsenyys ja Ruotsin NATO-jäsenyys olisi valtava arvovalta tappio presidentti Putinille, joka täysin perusteetta tietysti on pitänyt vahvasti esillä sitä, että Naton laajeneminen muka uhkaa Venäjän turvallisuutta. Meidän pitää valmistautua monenlaiseen ilkeyteen ja meidän pitää se kestää. Tulee jotain, joka on paljon enemmän kuin ilmatilaloukkaukset, mutta uskoakseni vähemmän kuin suoranainen sotilaallinen häiriköinti Suomen rajoilla. Minun mielestäni se, mitä viime päivinä pääministeri Marin, ulkoministeri Haavisto ja muut hallituksen edustajat ovat tässä läntisen yhteistyön tärkeydessä ja Ukrainan auttamisessa sanoneet, ansaitsee kiitoksen. He ovat olleet hyvin suorapuheisia näissä asioissa. Kun nyt rupesin hallitusta kehumaan, niin sanottakoon myös se, että minun mielestäni valtiovarainministeri Saarikko puhui rehellisesti, kun hän jossain haastattelussa sanoi, että meidän pitää kaikkien varautua kiristämään vyötämme. Olen sitä mieltä, että tämä Ukrainan tilanne, Venäjän barbaarinen hyökkäys sinne, tulee aiheuttamaan sellaisia ylimääräisiä hintojen nousuja energiaan, elintarvikkeisiin, muuallekin, että en usko, että mikään hallitus missään Euroopan maassa pystyy näitä hinnannousuja kokonaan kansalaisilleen kompensoimaan. Mutta se, mistä hallitukselle ei voi antaa mitään tunnustusta, on asioiden laittaminen tärkeysjärjestykseen, sillä tämä vasemmistohallitus ei osaa laittaa asioita tärkeysjärjestykseen. Tärkeysjärjestykseen laittaminen tarkoittaisi nimittäin sitä, että kun tulee uusia perusteltuja
julkisen talouden menoja, vaikkapa koronasta johtuen tai tästä Venäjän hyökkäyksestä johtuen. Ja kun nämä ovat tärkeitä, välttämättömiä menoja, jotka siis lisäävät valtion menoja, niin sitten pitäisi pystyä jonkin verran edes säästämään jostakin vähemmän tärkeästä. Mutta siihenhän tämä hallitus ei käytännössä pysty. Kaikki koronasta johtuvat lisämenot, kaikki tästä sodasta johtuvat lisämenot, kaikki hallituksen itsensä jo hallitusohjelmassa päättämät lisämenot, kaikki hoidetaan velalla. Lisää velkaa entisen velan päälle. Emme mekään kokoomuksessa lähde siitä, että kun nyt tarvitaan, koronan vuoksi tarvittiin ja sodan vuoksi tarvitaan paljon uhrauksia, taloudellisia panostuksia, että tämä kaikki voitaisiin kompensoida sillä, että jostain muualta vastaavasti säästetään. Ei kaikkea pysty. Mutta se, että kun tulee näitä uusia tarpeita, niin jostakin vähemmän tärkeästä vähennettäisiin, se ei tältä hallitukselta onnistu. Löysivät yhden säästökohteen Kela-korvaukset ja niillä pidentävät hoitoja, kun niitä pitäisi lyhentää. Ja sekin on valtiontalouden kokonaisuudessa pieni säästö, vaikka 60 miljoonasta puhutaan. Tämä hallitus ei pysty laittamaan asioita tärkeysjärjestykseen, ottaa vaan velkaa tulevien sukupolvien piikkiin. Se ei ole vastuullista meininkiä. Moi!